arvokonservatiivien parissa on tapahtunut hyvin dramaattinen muutos ja se on tapahtunut hyvin nopeasti. Kun minä olin nuorempi, oli ymmärrettävää, normaalia ja tavallista, että perusarvomeininki tehtiin tunnekiihkoilulla, vedottiin tunteisiin. Oman tuntokysymykset johtivat siihen, että oli täysin asiallista argumentoida, että eikö kukaan ajattele lapsia. Siitä tuli semmoinen klassikokortti, jota odottaa. Tämä ilmeni esimerkiksi Saatana paniikissa ja toisaalta Noidan käsikirja ja Harry Potteria haluttiin sensuroida. Haluttiin yleisesti ottaen suojella muita, erityisesti lapsia. Yleinen mielipide oli sama kuin demokraattinen päätöksenteko ja terve järki, ja tämä ei kaivannut veneen keikuttelijoita, jotka uhkasivat eheyttä, totuutta ja yhteiskuntaa. Ja tämä oli suhde sensuuriin ja sananvapauteen. Tarvittiin kristillisten arvojen puolustamista, jotta yhteiskunta pysyy kasassa, ja ne olivat järkeviä, ja keskustelu ei siinä mielessä ollut muuta kuin keskustelua totuuden ja järjen ja oikeudenmukaisuuden ja syntiturmeluksen kanssa, ja se ei tietysti sitten voi merkata hirvittävän paljon. Perusarvojen puolustus asetettiin aika monesti vastakkain intellektuellismin kanssa, ja puhuttiin jopa siitä, että miten liberaaleilla on bias ja miten tieteessä on liberaali bias ja miten tämmöinen vasemmistoajattelu on kaikki akateemiset ajattelijat turmellut. Ja se oli sitten syy olla anti-intellektuelli. Eli ideana oli justiinsa se, että ei korostettu, että oltaisiin itse tyhmiä, vaan sitä, että nämä intellektuellit olivat harhautuneita. Eli ideana oli taistella norsunluutornissa olevia todellisuuden tajuttomia tyyppejä vastaan terveellä järjellä ja Kristus-Jeesuksella. Nörttimäisyyttä liitettiin aikanaan epämiehekkyyteen ja todellisuuden tajuttomuuteen osittain tämän anti-intellektuellisen fiban vuoksi. Ja ymmärtäähän sen, kun ihmiset menee katsomaan argumentaatiota, niin kyllä niistä aika helposti tulee jotain muuta kuin mitä ne on lähtiessä ollut. Ja tavallaan tässä oli se, että virallisesti oli sananvapaus ja mielipiteenvapaus ja ajatteluvapaus, mutta sitten jos oli silleen, että sapere aude ja tuli väärä mielipide, niin ai. Viime vuosina on sitten tapahtunut ilmiö, jota itse olen joskus kutsunut liberaalin kielen vallankaappaukseksi. Eli kun tämä liberaali tapa ja tämmöinen intellektuelli tapa on pärjännyt tosi hyvin, ja on niinku tiedostettu, että nettiväittelyssä ei tunteilulla pärjää, jos siellä on vastakkain joku nörtti, ja sitten kun sen nörtin päätä ei voi pestä vessanpytyssä, niin ne kristilliset arvot on aika heikot. Eli nykyajan konservatiiveilla on tavallaan sama perusta, eli he yhä pelkää perhearvojen romahtamista ja näkee, että liberaalit arvot on turmellut ja häväissyt ne, mutta tämä muotoilu on saanut uusia kierroksia. Ja tässä intellektuellismi on tavallaan cool juttu, eli voidaan aina ymmärtää, että konservatiivit on hävinneet, yhteiskunta on liberaalia, sen vuoksi pelit on kääntynyt, eli aikaisemmin avointa keskustelua ja järkevää keskustelua, neuvottelua, asioiden muuttopyrkimyksiä tuli liberaaleilta, kun he eivät olleet vallassa. Ja nyt sitten puolet on kääntynyt ja kyllähän sen ymmärtää tavallaan, eli nykyään sensuuri ja arvokontrolli tulee esimerkiksi feministien puolelta. Kun aikaisemmin oli sitä, että feministejä sensuroitiin ja heitä esimerkiksi pakkoruokittiin, kun he rupesivat mielenosoittamaan nälkälakolla, niin nyt sitten nämä feministit on asettamassa normeja näille kristityille, vaikkapa siitä, että mikä on asiallista seksuaalista häirintää ja mikä ei ole. Mutta tietysti tämä asia ei ole pelkästään näin yksinkertainen, eli on tapahtunut muutakin kuin semmoinen suuri liberaalien voitto. Ensinnäkin sen takia, että liberaalit ei mitenkään ilmiselvästi ole voittaneet. Eli nyt puntit on enemmän tasan ainakin mun silmääni. Ja sen takia tämä suhde tähän intellektuellismiin on kompleksimpi. Ei voida vaan tavallaan heidutella tiededenialismi, jossa korostetaan uskonnon ansaittua asemaa, jota ei sitten enää ole niin kuin enää, ja sitten kaivataan tavallaan takaisin siihen vanhaan, ja sen takia nyt sitten täytyy hyökätä. Tämmöistä ei toki ole vaikeaa löytää kreationistien palstoilta, että esimerkiksi tuohon nyt heitän semmoisen lyhkäsen pätkän, joka on hyvin tuore, että se on muutaman päivän vanha vetäsy. Ei, kysymys ei ole pelkästään siitä, että nyt liberaalit ja intellektuellismi on voittanut ja sitten on vaan voittajien pelikenttä ja sitten hävinneet ja on pakko tottua siihen. Ei, sillä Kuurion blogissa käytiin aika mielenkiintoisesti läpi sitä, miten tunnepohjaa on muotoiltu siten, että intellektuellismin estetiikkaa käytetään semmoisen perinteisen asian puolustamiseen. Ja tätä Kuurion videota katsellessa
ainakin itselleni tuli vahva muistutus siitä, että minkä takia nykyään niin monet arvokonservatiivit puhuu liberaalien perustasta, niin kuin ne olisi niiden perusarvoja. He puhuu semmoisista arvoista, jotka on klassisesti ollut liberaalien arvoja, joita on pidetty suorastaan tapain turmeluksena. Esimerkiksi avoin keskustelu, rationaalisuus ja tieteellinen keskustelu on semmoinen, että nyt se ei olekaan enää kuollutta skientismiä ja snobismia ja jotain norsunluutornissa makoilua. Tämän videon kuvaus asiasta on aika hyvä ja en referoi tätä nyt sen tarkemmin, kun sanon, että sen viesti on aika yksinkertainen. Intellektuellismista ja tieteellisyydestä on napattu ulkonäkö vailla sisältöä. Toisin sanoen, tieteestä ja rationaalisuudesta otetaan esitystapa ja vaikutelma, mutta ei metodiikka. Eli sä et löydä näiden ihmisten perusteluista muuta kuin semmoista jargonia. Ne ei koskaan nouse tavallaan pois siitä niiden nojatuolista. Niillä ei koskaan ole metodi mukana. Ne mielellään käyttää sanoja, jotka kalskahtaa tieteelliseltä ja ne vaikuttaa asioihin, jotka, tai viittaa asioihin, jotka vaikuttaa tutkituilta, mutta he ei mieti sitä, että käyttääkö he näitä termejä oikein tai onko nämä asiat vaan keksittyjä tai muuta. Ja tässä vika ei ole retoriikassa, esimerkiksi siinä, että joku esittää esityksensä sillä lailla, että hän on varma, itse varma, jopa vähän snobistinen, koska sillä luodaan luottamusta. Retoriikkaa saa käyttää. Itse asiassa retoriikkaa on lähes mahdoton olla käyttämättä, jos ilmaisee jotain, koska siinä on joku intonaatio, kun sä sanot jonkun lauseen. Ja itse asiassa sanoisi jopa niin pitkälle, että olisi ihan hyvä, että retoriikkaa käyttäisi paljon enemmän kuin mitä mä sitä käytän, ja ainakin paremmin kuin mitä mä sitä käytän. Esityksen muoto ja esitystapa on tärkeä asia, eli vika ei ole siinä, että käytetään retoriikkaa. Vika on siinä, että kaikki jää siihen retorisen puolen hiontaan. Eli keino on sama, mitä moni oppimaton snobi tekee silloin, kun taidot ei riitä. Heitä satunnaisia sivistyssanoja riippumatta siitä, että onko nämä oikeasti olemassa olevia termejä edessä. Ja jos on, niin sopiiko ne siihen asiaan, mitä sä sanot. Sillä ei ole väliä, kunhan se kalskahtaa sopivalta, kun keinot ja argumentit loppuu alas selittämään. Ja nopeasta puheesta on yllättävän paljon apua. Toki tässä siis huomautan, että tämä tämmöinen anti-intellektuelismi, missä naamioidutaan joksikin tieteen ja rationaalisuuden ystäväksi, ei ole mikään uusi temppu. Esimerkiksi Dobson Reef Madness kuvaa tämmöistä 1800-lukulaista debattia hyvin laajasti, ja siinä keskusteltiin esimerkiksi siitä, että koralliriuttoja löydettiin säilyneenä tosi syvältä semmoisilla alueilla, missä on liian syvää, että ne korallit eläisi. Ja sitten tässä keskusteluun nousee sitten tämä meren pohjan liikkeet, eli miksi ne on siellä, ja siitä sitten löytyy erilaisia selityksiä, ja sitten just siitä, että empiristi puhuu jostain maanmuodon muutoksista, missä entinen merenpohja voi muuttua vuorehuipuiksi ja sen takia vuorehuipuilta voi löytyä jotain semmoisia vesieläinten fossiileja ja sitten toisaalta just nämä koralliriutat voikin löytyä tosi syvältä ja sinne on jäänyt jäänteitä jostain tästä matalikkolajeista ja näin edespäin. Ja tässä 1800-lukulaisuudessa keskustelussa ihan yleisesti tunnustettiin, että mukana oli semmoisia tahoja, jotka yrittivät manipuloida tätä tieteen ja uskonnon välistä kysymystä ja tiede-uskonnon suhdekeskustelua sillä, että he olivat uskovaisia, mutta he teeskenteli empiristejä. Ja sitten he vähän niin kuin yritti leikkiä, että me ollaan oikeasti empiristejä ja sekin puoli oikeasti olisi mukana tässä Jumala-kysymyksessä. Ja sitten siellä tietysti oli sävyt semmoisia, että jokainen, joka on modernia kreationistia argumentteja lukenut, niin kokee tämmöistä ihmeellistä dejavuuta. Että se on hyvin ikuinen piirre tässä tämmöisessä uskonnolla tiedettä vastaan denialisti meiningissä, että se henki on hyvin sama. Ja tietysti siitä ei tavallaan ole ihme, että tämmöinen ikiaikainen perinne pulpahtelee esiin. Mutta mä en nyt puhu siitä, että onko tämä linja ollut olemassa kauan, vaan siitä, että se on yleistynyt viime aikoina tosi dramaattisesti. Eli mä puhun suuren linjan tilastollisista muutoksista, enkä siitä, milloin joku temppu on keksitty. Ja on tavallaan ihan mielenkiintoinen huomio, että viime aikoina tämä tämmöinen uusi suhde intellektuellismiin on noussut esille, koska tavallaan tämä tämmöinen anti-intellektuellismi on ollut tosi kuvaava juttu, ja sitten on tehty paljon tutkimuksia, kirjoja, ja se tavallaan on kuulunut siihen konservatiivismiin, ja sitten kun siitä lähtee semmoinen hyvin oleellinen piirre pois, niin se on kiinnostava ehdottomasti. Mutta jotta mä nyt toisin esiin, että mistä tässä intellektuellismin estetiikassa on kysymys, niin keskityn hahmoon, joka mun mielestä osuu tosi vahvasti tämän tämmöisen uudistuneen pseudointellektuellismin ytimeen. Ja tämän hahmon valinta oli semmoinen, että mä tiesin heti, että mä haluan kuvata tämän jonkun ihmisen kautta, koska se on tavallaan
asian sopiva. Se on just sopivasti retorinen temppu, että se sopii justiinsa tähän aiheeseen. Mutta sen sopivan hahmon valinta oli mulle tosi vaikeaa, koska vaihtoehtoja tähän on tosi paljon. Jordan Peterson olisi ollut tavallaan kiehtova hahmo, mutta hän on vähän liian avoimesti. Tunteet eivät välitä faktoista, jos tunteet nimeää arkkityypeiksi. Mutta hän olisi ollut aika kuvaava esimerkki tavallaan, mutta sitten hän on kuitenkin vähän silleen, hän ei ole tasan keskellä ja hän on suosittu. Ja tällei se ei ollut silleen, niin kuin siinä oli puolia puoliaan, mutta se ei ollut silleen täydellinen. Suomalainen Tapio Puolimatka olisi näppärä, koska mulla on tavallaan siihen osaamista, jota ei välttämättä kaikilla ole. Ja hän tavallaan on käyttänyt tosi paljon tämmöisiä pseudointellektuellismin piirteitä. Ja hän on hyvin paljon esiintynyt semmoisella tavalla, että hänen esityksensä luo tämmöistä intellektuellismin imagoa ja sitten tämmöistä estetiikkaa esille silloinkin, kun siinä substanssia on ollut hyvin vähän. Mutta toisaalta siis Puolimatka on siitä hankala, että hän on kulkenut tämän tien toiseen suuntaan, eli hän on aikaisemmin ollut selkeästi vahvemmin tämmöinen intellektuelli hahmo, mutta nythän hän on mennyt hyvin tämmöiseen provokatiiviseen suuntaan, että hänen systeeminsä ovat hyvin poleemisia, ja tässä mielessä hän ei ole oikeasti kauhean hyvä tapa kuvata tätä asiaa, koska hän tavallaan kulkee eri suuntaan kuin ne kaikki muut. Päädyin sitten Ben Shapiroon, joka on mun mielestä lähes täydellinen. Sillä mitä enemmän häntä katsoo, sitä selvemmin näkee, että hän on paitsi suosittu ja tunnettu, niin myös erinomaisen kaavamainen asetettavaksi tarkkailun keskiönä. Shapiron ongelmat tässä aiheessa ovat erimmäisen monimaisia kuvaavia. Jos olen väärässä, todistakaa. Hän ihan oikeasti imitoi debatin muotoa, mutta ei sisältöä, mikä vaikuttaa aika tahalliselta. Ja tässä tosiaan tuossa Kuurion videossahan on lainattu tämmöistä debatoijan osaaja, joka nimenomaan tietää tästä debatoinnin rakenteesta, ja hän nimenomaan huomauttaa, että Shapiro rakentaa tällaisia epäreiluja keskustelukenttiä, ja sitten hän kuitenkin kauhean voimakkaasti aina esittää sitä hänen voitollisuuttaan. Ja sitten kuitenkin tosiaan nämä hänen debatoinnin keinonsa ja argumenttirakenteensa on tavallaan aika heikkoja, ja tämä kokonaisuus vaikuttaa tahalliselta, jopa semmoiselta, että Shapiro tietää, että hänen argumenttinsa on tieteen kannalta heikkoja, ja hakee siksi voittoja esimerkiksi satunnaisten opiskelijoiden päihittämisessä. Ja Shapirohan ei sitten pärjää näissä akateemisissa debateissa kovin hyvin. Tällä saattaa esimerkiksi mennä hermo siihen, että joku konservatiivi, jota hän ei tunne, kysyy häneltä taktisia kysymyksiä, viitaten hänen omiin aikaisempiin sanomisiinsa, ja hän rupeaa haistamaan siinä jotain liberaalia viasta, liberaalia ansaa, ja menee tämmöiseen salaliittohörhöstelyyn siinä vaiheessa, ja rupeaa syyttämään, että sinä olet tuollainen liberaali. Eli kun joku nostaa esiin hänen omia sanomisia ja omia argumentteja, hänen pitäisi keskustella niistä, niin hän ei puutu argumentteihin, vaan hän hyökkää ihmistä kimppuun. Aika erikoinen ratkaisu ihmiseltä, jonka mukaan hän ei välitä tunteista, vaan ainoastaan argumenteista. Eli hänen asiavirheissään on aika paljon juttuja itse asiassa niissäkin, että se on sinänsä aika hauskaa. Eli Samuel News kävi aika kattavasti läpi tämmöisiä hyvin keskeisiä toistuvia ongelmia siinä, että mies, joka omien sanojensa mukaan rakastaa faktoja eikä välitä tunteista, niin tekee todella paljon tiedevirheitä. Ja nimenomaan semmoisissa asioissa, joita hän toistaa. Mikä on itse asiassa hauskaa, koska Shapiro osaa mokata jopa musiikin teoriassa. Etenkin kun hän käsittelee rap-musiikkia, johon hänellä ei selvästi ole neutraalia suhtautumista. Itselläni nyt huomio kiinnittyy kuitenkin enemmän siihen, että Shapiron ongelma totuuden kannalta on se, että hän on enemmän sofisti kuin ajattelija. Toisin sanoen hän edustaa juuri sitä, mitä sofistit antiikin Kreikassa edustivat, eli hän on tunnustuksellisesti ja avoimesti debatoija, väittelijä. Hän siis toisin sanoen osaa voittaa retorisin keinoin riippumatta keisistä. Ja hänen metodinsa on sitten semmoisia, että jos sua kiinnostaa totuus, niin tiedettä ole, ne ei. Eli vaikka hän kuinka hokee retorisesti, että faktat ei välitä tunteista, niin Shapiron omat keinot on semmoisia, että ne ei välitä faktoista niin paljon, että hän voittaa tavallaan, on ne faktat hänen puolellaan tai ei. Ja Shapiron omia tappioita katsellessa on toki huomattava, että ei hänkään tunteeton ole. Eli esimerkiksi kun katsoo, että miten hän suuttuu ja romahtaa heti, jos joku hänen egoa vastaan käy, vaikka olemalla brittikonservatiivi, joka kyselee hänestä hänen omia lainauksiaan käyttäen, niin Shapiron tunteeton ylemmyyden tunne ja narsismi, joiden uhkaaminen johtaa hassuihin reaktioihin ja haastattelujen katkaisemisiin ja muuhun vastaavaan hauskaan tämmöiseen peliliikereagointiin, joka vaikuttaa varsin tämmöiseltä emotionaaliselta. Ja tämä kertoo just siitä, että
hän puhuu siitä, että faktat ei välitä tunteista, mutta oikeasti ne tunteet on sitten vaan hänen vastapuolensa tunteita ja sitten tällaisia tiettyjä tunteita, kuten esimerkiksi suuttumus siitä, että joku uhkaa sun elämää tai elämäntapaa tai jotain muuta vastaavaa tai näin, että siellä vastustaja, niin kun, jos vastustaja on sitoutunut elämällään ja elämäntavallaan tavallaan siihen tilanteeseen myöskin, niin niillä tunteilla ei ole väliä, mutta sitten jos Shapiron ego vähän kolistelee, niin se narsismi onkin yhtäkkiä semmoinen, että se on tärkeämpi kuin mikään tosiasia, kuten fakta siitä, mitä hän on kirjaimellisesti sanonut ja kirjoittanut ja tehnyt. Mutta näähän on tietysti vaan faktoja. Ja koska mä oon minä, niin minua kiinnostaa tietysti perustelurakenteet. Ja Shapiron perustelurakenteet on kiehtovia, koska niissä on yksi semmoinen tosi toistuva juttu. Se on tämmöinen tavallaan älyllinen suoritus, ja se on tosi helposti tunnistettava sit, kun sä tiedät sen nimen ja sä tiedät, miten se koostuu. Eli tämä Shapiron heittelyjuttu ei ole pelkästään sitä, että hän on nopeasti puhuva bullshit-kone. Ja moni aina pelleileekin, että Shapirolla on just silleen, let's just say, let's just assume, tämän tyyppisiä juttuja hän heittää usein. Otetaan nyt tämmöinen luku tästä. Mä nyt heitän tähän nyt alkuun tämmöiset, se pyörittelee niitä lukuja silleen. Monet aina huomaa sen, että hän heittää vähän hihasta niitä lukuja. Ja tämä tämmöinen let's just say-toistelu on tietysti jo tavallaan kuvaavaa, että hän arvailee juttuja. Hän ei sano, että tieteen mukaan asia on näin, vaan se on silleen, let's just assume, ja sitten se on niinku fakta. Ja sitä käytetään kuin faktaa. Mutta tämä ei ole vaan tämä. Eli se, mitä hän tekee, niin hän tekee Fermin estimaatteja, mikä on tosiaan erikoista. Koska kun Shapiro puheissa on luoneet päättelyketjuja, niin hän yleensä rupeaa heittämään asialle jotain todennäköisyyksiä, ja sitten hän heittää siihen jonkun toisen todennäköisyyden, ja sitten se sarjoittaa näitä. Ja hän luo tämmöisiä Fermin luomia tapoja, millä tavalla luodaan tämmöisiä estimaatteja. Ja tämä on tämmöinen temppu, minkä sä voit tehdä. Ja se on semmoinen, että täällä Fermin estimaatilla on yksi ainoastaan yksi funktio. Se on tavallaan hauska tapa arvioida hyvin pienellä informaatiomäärällä jonkun asian suuruusluokkaa. Mutta tämän työkalun tunnuspiirteet on se, että se on aika herkkä, jos sä heität siihen laskelmaan väärän numeron. Eli jos sulla on laskelma muuten niin kuin rationaalinen, sä laitat siihen epätosia numeroita, niin se estimaatti lentää aika pitkälle. Ja tämä johtaa kahteen asiaan. Eli sä voit tavallaan luoda huonolla numerolla tarkkoja Fermin estimaatteja tuurilla. Eli sulla on ihan kädestä tavallaan vedetty ne numerot, ja sit sä oot silleen vähän niin kuin tuurilla oikeassa. Sit sulla saattaa oikeasti olla se, että sulla on ihan oikeasti tarkkoja lukuja, joita sä laitat tähän Fermin estimaattiin, mutta sä et olekaan välttämättä ymmärtänyt niiden takana olevia kaikkia lukuja oikein, ja sit se tulos voi sen takia heittää isoja suuruusluokkia. Esimerkiksi jos ajatellaan, että joku systeemi lisää vaikka transihmisten itsemurhia, niin se prosessi saattaa olla silleen, että se argumentoi, että nyt tämä prosessi lisää transihmisten itsemurhia, ja sitten se vaan olettaa, että nyt valitsevassa tilassa transihmisillä on kasvanut itsemurhariski, ja sitten tässä uudistuneessa maailmassa ihmiset tekee enemmän näitä transprosesseja. Mutta sitten tässä ei huomioida sitä, että tämä koko laskelma kaatuu siihen, jos tämä että vallitsevat transihmisten kasvanut itsemurhariski johtuu esimerkiksi siitä, että transihmisiä kohdellaan paskasti, mikä on varsin uskottavaa ottaa huomioon, että ei niitä nyt kauhean neutraalistikaan kohdella. Eli tavallaan tämmöisiä piiloargumentteja saattaa tulla, ja sitten nämä estimaatit heittää havaitusta sen jälkeen, jos sitten tulee tietysti se, että Shapiro ei varmasti luovu näistä edes sen jälkeen, kun jollain Some More Newsillä on lisää tutkimuksia, jotka näyttää, että joo, nämä jutut on laitettu yhteen, ja tämä hänen ennustamansa ilmiö ei tapahdu just sen takia, että hän on vaan let's assume, ja sitten hihasta lentää numero. Ja tämä Fermin estimaatti on tosi kuvaava juttu, koska se on tällainen tavallaan fiksun ihmisen temppu. Ja se on semmoinen, että sillä on erityisen voimakas tämmöinen retorinen ulottuvuus, eli se vaikuttaa fiksulta. Se vaikuttaa fiksumalta kuin se on. Ja tämä tekee siitä tosi hyvän keinon, jos pitää huijata sitä, että sä vaikutat rationaaliselta ja eksaktilta. Sä teet tämmöisen Fermin estimaatin, eli toisin sanoen sä tuolla Stetson-Harris-menetelmällä heität itsellesi jonkinnäköisen numeron, mitä sä käytät, kun se olisi fakta. Ja Shapiro käyttää näitä viitteiden sijaan, let's assume. Tässä vaiheessa pitäisi olla tutkimus ja sen niin kuin vertaisarvioitu tutkimus ja sen tulos. Niin se on sille let's assume, ja sitten se heittelee näitä lukuja yhteen. On tavallaan kuvaavaa, miten hän käyttää toistuvasti keinoa, joka on tavallaan nokkela, mutta joka on tarkoitettu pika-arviointien tekemiseen pienellä tai olemattomalla tietomäärällä.
Eli jos sulla on riittävästi tietoa, sä et tee Fermin-estimaattia. Jos sä tiedät sun asian, sä oot asian asiantuntija, sä et käytä Fermin-estimaattia. You know how it works. Se on vaan semmoinen, että sun pitää nopeasti saada joku tulos, ja sit sä vaan niin kun haluat tehdä semmoisen akateemisen arvauksen, joka on jonnekin päin. Ja kaikki, jotka on tehnyt Fermin estimaatteja, tietää, miten se menetelmä on heikko. Mutta se on tosi hauska. Mä oon itsekin käyttänyt sitä tosi monesti, että mä oon tehnyt kokonaisia Wikipedia-artikkeleja, joiden ytimessä on se, että kuinka paljon ihmiset juuri nyt harrastaa seksiä oletettavasti. Ja sekin on perustunut siihen, että let's assume. Ja sitten, että niinku joutuuko ateistit muita ihmisiä enemmän salamaiskemiksi ja muuta vastaavaa. Nämä on ihan hauskoja juttuja tehdä. Ja se, mitä sä löydät sieltä, niin there might be something. Mutta ei se niin kuin tiedettä ole, ja ei se ole silleen, faktat ei välitä tunteista, vaan tämä on silleen, että nyt mun pitää heittää jotain perseestä, ja mä en halua olla ihan idiootti. Ei tämä ole niin kuin sama asia kuin tosiasia, tai jos on, niin sulla on aika heikolla asiat. Että jos sille on olemassa joku tarkempi ja parempi tapa tuottaa se tulos, niin se ei tavallaan ole totuussanan täydessä mielessä mun silmi. Mutta jos sä haluat sanoa, että asia on todistettu ja tieteellinen ja rationaalinen, niin sä katot sen sieltä vertaisarvioidusta tutkimuksista tai jostain vastaavasta mielellä. Mutta Shapiron yleisö pitää tätä tosi fiksuna. Tämä on se juttu, miksi hän sitä käyttää. Eli suurin osa yleisöstä ei ole varmaan edes kuullut, että mikä on Fermin estimaatti. Se on kyllä silleen, mikä? Koska tavallaan he ei ole kauhean hyvin koulutettuja. Joka sitten tietysti just se, että ne voi ymmärtää, että miten voi vaikuttaa vähän järkevältä ne semmoiset opiskelijoiden heittämät kysymykset, jotka haastaa Shapiroa just sillä, että ne yleiset ei ole kauhean fiksuja. Ja sitten tavallaan, kun se Shapiro tulee ja päihittää tämmöisen vähän heikomman vastustajan, niin se tietysti sitten vaikuttuu sille, että oho, se voitti jotain, joka vaikutti melkein järkevältä mullekin, melkein. Että olisin uskonut, jos en olisi tiennyt, että se on hirveän liberaali hörhö, joka on aina väärässä lähtökohtaisesti, aina aamen. Mä näenkin sen, että tämä estimaatin käyttäminen on tavallaan kiinnostavaa, koska oikeasti faktat eivät välitä tunteista, ja siksi tyyppi on juuri niin järkevä, kun hänen yleensä suosimansa menetelmät. Shapiro ei selvästi valmistaudu sillä, että hän pänttää tiedettä ja tutkimukset, mitä on tehty, ja esittää sieltä uusimmat tulokset, jotka on nimenomaan vastaa tätä tiedeyhteisön parasta konsensusta, vaan hän enemmänkin lähtee siihen, että jos hän tarvitsee tutkimusviitteen, niin hän katsoo, että minä olen tätä mieltä, missä löydän sen Fringe-tutkijankin, joka on samaa mieltä kuin mitä minä olen, ja sitten lainaan häntä. Eli presuppositionistinen lähestymistapa toisin sanoen. Ja näitä termiestimaatteja on tosiaan hauskaa tehdä, jos pitää tehdä huumoriartikkeleja, tai vaikka töissä pitää pikaratkaista joku numero kiireessä vailla tietoja. Että jos pitää vaikka mun arvioida, että mitä sä sanot, onko tähän järkevää nyt panostaa tarkemmin, että lähdetkö sä tutkii tätä eteenpäin, että uskoitko sä, että tässä jutussa voisi olla takana jotain, niin kyllä mä ensin saatan vetää sen termiestimaatin. Ja sitten se seuraava 2 viikkoa mä teen oikeata työtä, ja sitten sen oikean työn jälkeen tulee tulos, ja joskus se paljastaa, että se ennakkoarvio ei ole pitänyt paikkansa, ja joskus se ennakkoarvio on pitänyt paikkansa. Ja tavallaan sitten vasta siinä vaiheessa, kun se työ on tehty, niin voidaan sanoa, että hei, nyt meillä on niin kuin, me tiedetään. Aikaisemmin se oli silleen, no, mulla on vähän niin kuin perstuntuma, että joo tai ei, tai joo ei, ja näin. Fermi-estimaatit on vähän semmoisia, että sun, kun sä käytät niitä, niin sä tunnustat siinä vaiheessa, että I'm kind of in shit. Mulla ei ole oikeasti kunnon tietoa, mä en osaa mun asiaa, mä oon pulassa, mun pitää äkkiä repiä jotain. Se on se, se on tunnustus. Eli joka ikisen kerran, kun Shapiro sanoo, let's assume, tai let's say, tai jotain muuta sen puolesta, niin se huutaa ihan suoraan, mä hävisin just tämän debatin. Niin kuin oikeasti. Se on silleen, mä en tiedä, nyt mä vedän perseestä jotain. Se on se, mitä se tarkoittaa, se käyttää Fermin estimaattia, ei tämä ole mielipidekysymys tavallaan. Faktat ei välitä tunteista, toivon mukaan. Mikä siis mun mielestä vielä ironista kyllä tarkoittaa siis sitä, että vihaisesti esitetty argumentti on täsmälleen niin hyvä kuin täysin tunneviileästi psykoottisessa raivossa tai omassa narsismissa esitetty nopeasti puhuttu argumentti. Eli tavallaan tämäkin sisältö on vääristynyt, eli tosiasia siitä, että faktat ei välitä tunteista on mennyt siihen, että yhtäkkiä niistä tunteista välitetäänkin tosi paljon, ja se vastapuoli feministi on väärässä sen takia, että sillä petti hermo, voi mikä lumi hiutale. Ja sitten se on yhtäkkiä niinku, faktat ei välitä sun tunteista. Ja sitten sä oot silleen, että niinku, kuunteleksä yhtään, mitä sä sanot ja teet, ja niinku, montako aivosolua sulla on käytössä, ja niinku, miksi sä ylläpidät niitä loppuun. Eli itselleni kuvaavaa on tavallaan just se, että kun mä aikanaan tein arviota
tästä Shapiron debatointikirjasta, joka itse edelleen löytyy mun vlogista, niin hän opettaa siinä otsikkoa myöten, että miten tuhotaan vasemmistoa debatissa. Ja tämä teos ei opeta tiedettä ja faktaa siitä, että miten liberaalien perusväitteet on tieteellisesti epätosia. Se kirja ei opeta edes logiikkaa tai tieteellistä ajattelua. Se opettaa freimaamista. Toisin sanoen se on sitä, että miten sä rajaat keskusteluympäristöä ja aiheen ja muun sillä lailla, että vastapuoli on pakotettu keskustelemaan sun rajauksella ja sun reunaehdoilla. Ja miten vastapuoli ei voi siirtää näitä reunaehtoja. Ja sitten vastaavasti, miten sä itse saat siirrettyä sen keskustelun reunaehtoja, niin että se vastapuoli sopivasti ei tavallaan saa oikeutta edes puhua sitä sen omaa asiaa, koska se keskustelee väärällä tavalla kuuluakseen soveliaaseen diskurssiin. Tuo on tähän sopimatonta keskustelua. Tämä ei kuulu tällaiseen rationaaliseen keskusteluun, koska faktat ei välitä tunteista. Jolloin kai taas menee just silleen, että koska sulla on väärä äänensävy, niin sun argumenteille ei ole väliä. Mikä just korostaa sitä, että näissä debateissa haetaan voittoa eikä totuutta. Shapiro haluaa päihittää. Shapiro ei halua löytää totuutta. Shapiro ei halua korjata omia virheitään, vaan sen sijaan hän tekee niistä luettelon, että nyt minä olen tehnyt virheen. Ja sitten se on niinku todiste siitä, että hänen virheistään ei tarvitse välittää, koska ne on listassa. Ja tavallaan, no okei, toi Shapiron debattikirja on kätevä, jos huonolla taustaoletuksella oleva haluaa päihittää retorisilla tempuilla totuutta ajavan ja itseä tietävämmän kaverin. Eli sulla on kaveri, joka tietää enemmän kuin sinä, ja totuus on sen puolella, ja vertaisarvioitu tutkimus on sen puolella. Sä haluat silti pärjätä sen kanssa väittelyssä. Shapiron kirja on juuri sinulle. Se, että sä suosit tämmöistä kirjaa, niin kertoo aika paljon siitä, että mihin positioon sut pitää asettaa. Oletko sinä nurkkaan ajettu rotta? Kyllä ei. Jos et ole, niin sinä et tarvitse tätä kirjaa. Jos olet, niin no, sä puolustat valetta ja sä tiedät sen. Toki siis, no, siis Shapiron historiaa katsellessa voidaan huomata, että Shapiro on itse asiassa lähinnä kätkenyt uskonnollisia mielipiteitä. Että hän on aikaisemmin ollut niistä avoimempi. Ja nyt tämä hänen uusi tämmöinen nopeasti puhuva hänensä on tavallaan sitä, että hän on lähestynyt siten, että hän ei puolusta niitä perinteisiä asioita sillä perinteisellä asialla, vaan hän yrittää keksiä, että miten uskonnollisille mielipiteille voisi olla myös sekulaarit ratkaisut, joka on mun mielestä ihan hyvä juttu, koska mulla on ihan oikeasti se, että joku tulee kertomaan mulle, että kristinuskon mukaan asia on tämä, niin mä olen silleen, ja tämä kiinnostaa mua miksi. Ja tämä on ihan oikeasti tärkeä juttu, koska jos sulla on joku asia, jolle on ei-uskonnollisia perusteita, niin niitä kannattaa oikeasti käyttää, koska ne on jaettuja arvoja. Mä en ole samaa mieltä siitä, että onko raamattu joku, josta löydetään joku totuus, joten miksi mä olisin kiinnostunut. Mutta sen sijaan, jos sä sanot, että rationaalisuus ja tiede sanoo näin, niin joo, mua kiinnostaa. Jos uskonto ei ole vakuuttava argumentti tai auktoriteetti, niin se koko korttitalo siitä raamatusta niihin perusarvoihin romahtaa. Ja valitettavasti sitten, kun Shapiro on lähtenyt puolustamaan näitä perinteisiä juttuja, niin hän käyttää siinä presuppositionistista logiikkaa. Eli ensin päätetään johtopäätös ja sitten yritetään kasata, että miten se todistetaan, joka näkyy just silleen, että sä et haekaan sitä tiedeyhteisön vahvinta kantaa, vaan sä etsit sieltä minkä tahansa ringe ajattelijan, joka sitten esittää, että nä niin, minäkin olen tätä mieltä. Ja sitten vielä parhaimmillaan se voi mennä siihen, että sä etit jonkun feministin, joka sattuu olemaan samaa mieltä kuin sinä toisin kuin suurin osa feministeistä, ja sitten sä löydät, jopa feministeistä löytyy tämmöisiä ihmisiä. Kyllä sä löydät kaikenlaista, kun sä tarpeeksi kaivat. Kysymys ei koskaan ole siitä, että löydätkö sä lähteistyksen sun mielipiteelle. Kysymys aina siitä, että onko tämä lähteistys hyvää vertaisarvioitua tutkimusta ja kuinka suosittu tutkimusohjelma ja näkemys tämä on. Että oletko sä semmoinen fringetoimija, jota alan muut tutkijat ei ota vakavasti. Ilmastonmuutoksessa 97% tutkijoista on sitä mieltä, että ilmastonmuutos on fakta, joten sieltä löytyy de facto se 3% tyypeistä, jotka on sitten niitä semmoisia nurkkahulluja, joilla on tohtorin tutkinto. Ja sä voit lainata niitä, jos sä oot sitä mieltä, että ilmastonmuutos on kakkaa, niin sä löydät lähteistykset. Sä löydät lähteistykset muuten myös silleen, että joku uskoo, että isojalka on olemassa ja ihan mitä muuta tahansa. Aina sieltä löytyy se joku kaheli. Ja tää tavallaan muistuttaa just siitä, että tämmönen cherrypikkaaminen ja tämmöinen presuppositionistinen lähestymistapa ei välitä faktoista kuin välineenä. Se on tunteitten välineenä. Eli toisin sanoen faktat valitaan tunteitten mukaan, joka kuulostaa hemmetin paljon pahemmalta kuin se, että faktat ei välitä tunteista. Mutta jos se toimit presuppositionistisesti, niin toi on se juttu, mitä sun pitäisi tunnustaa, koska se olisi niin kuin älyllisesti rehellistä.
siksi onkin tavallaan kuvaavaa, että karismaattisuutta ja sosiaalisuutta opettava Charisma on Command-kanava löytää sen, missä Shapiro on vahva, hyvä ja taitava. Eli retorinen kyvykkyys ja erilaisten sosiaalisten temppujen tekeminen ja vastustajan ansottaminen erinäköisillä tämmöisillä rajauksilla ei tarkoita sitä, että tyypin keskustelu on kohdistunut tunteiden sijaan tosiasioihin, pikemminkin nimenomaan päinvastoin. Hän vetoo ihmisten auktoriteetin tunteisiin, hän toimii sosiaalisella kanavalla, hankkii vallan ja vaikutusvallan sitä kautta, että hän on sosiaalisilla tavoilla oikein uskottava, ei sillä, että hän on tieteellisesti oikeassa tai puolustaa totuutta tai etsii parhailla mahdollisilla metodeilla, että miten asia on sen sijaan, että toisilla tavoilla ei. Ja siksi ei tavallaan ole ihme, että konservatiivit keksii teknisiä käsitteitä, joilla sitten tosiasiassa puhuvat ihmisistä, koska se on tosi kätevä keino. Sä voit puhua ihmisistä silleen, että se kuulostaa intellektuellilta. Jos ennen oltiin tunteellisesti huolissaan roolipelaavista teineistä, joita huijataan saatanan palvontaan ja erinäköisiä pahouden menetelmiä käyttäen, on nykyään ilmoilla ihan samaa, mutta se on vaan paketoitu eri tavalla. Ihmiset on esimerkiksi huolissaan, kun Greta Thunberg puhuu vääriä mielipiteitä julkisuudessa, ja hänet täytyy sen vuoksi pelastaa liberaalilta agendalta, joka käyttää häntä kuin sätkynukkina. Eikö kukaan ajattele lapsia? Greta Thunbergia pitää sensuroida samalla tavalla kuin täytyi sensuroida noidan käsikirjaa, joka opetti lapsille saatanan palvontaa, aivan niin kuin DD-roolipelitkin. Ja joo, mulle esimerkiksi ilmastonmuutoskysymys on yksinkertainen, koska ilmastonmuutosta vastaan tulee usein syytöksiä kulteista ja uskonnoista ja muista, jotka on selkeästi, puhutaan ihmisryhmästä eikä tieteestä. Niin tämä on mielenkiintoinen kysymys, koska jos joku syyttää, että nyt sä oot joku tällainen epäkriittinen lammas, joka vaan nielee jotain ilmastotieteilijöiden hoaxia, sen sijaan, että uskoisit materiaalia, joka neutraalisti tulee tahoilta, jotka ovat saaneet neutraaleja yksittäisiä, mutta suuria lahjoituksia öljyjättien nokkamiehille. Eli he usein puhuvat siitä, että miten tieteessä on tämmöinen uteliaisuus, virheenkorjaus ja debattiluonne, jossa pitäisi antaa tilaa vaihtoehdoille, mikä on itse asiassa intelligent design-strategia. Teach the controversy. Eli opetetaan, että on joku tämmöinen tieteellinen erimielisyys, jota sitten ei kuitenkaan ole. Ja tavallaan tämä sama keinohan täältä löytyy, eli ei mikään ihme anti tämmöisen intellektualismin kaapuun kääriytynyt pseudotiede, niin käyttää samoja keinoja aina. Nämä on yhtä ennustettavaa kuin auringon nousu, että tätä keinoa käytetään. Mutta tarkkaavainen huomaa, että aina kun nämä puhuu tästä tieteen luonteesta, niin he ei koskaan puhu tieteen filosofiasta teknisellä tasolla tai yleisellä tasolla, vaan aina nousee erityisesimerkkejä, joka oli vuosituhannen alkupuolella evoluutioteoria ja tällä hetkellä erityisesti ilmastonmuutosteoria, jolloin on huomattavaa, että aika moni nykyään moittii ilmastonmuutosta, mutta ei enemmistö tiedemiehistä, vaan iso joukko kansalaisista. Ja tämä on mielenkiintoinen asetelma, ja meillä on vastakkain kaksi näkökulmaa, joita me käsittelemme avomielisesti. Vaihtoehto yksi. Joko tavalliset kansalaiset osaavat ja tietävät tieteestä, tieteen filosofiasta, tieteellisestä metodista ja ilmaston tutkimuksesta paremmin. Jotain sellaista, mitä tiedemiehet eivät tiedä. Nousevat paradigmat eivät koskaan voita vain sen takia, että ne on uusia ja erilaisia, vaan ne on parempia kuin aikaisemmat teoriat. Paremmuus mitataan tieteen filosofisilla keinoilla, tieteen metodin avulla saaduilla tuloksilla ja kaikella muulla vastaavalla, jotka vaativat tieteen teknistä osaamista. Toinen vaihtoehto. Nämä kansalaiset on ideologisteja ja perseestä, ja he vastustavat asiaa, koska eivät vaikkapa pidä poliittisista implikaatioista ja sen vaikutuksista heidän omaan elämäänsä jostain ideologisesta syystä. Kummasta on kysy? Tämä on helppo testata. Sulla on selkeästi kaksi vaihtoehtoista teoriaa. No, puhuvatko käsittelyssä olevat ilmastonmuutoksen epäilijät mielellään asioista vai ihmisistä? Suututtaako heitä, kun joku teinityttö saa liikaa näkyvyyttä poliittisessa kontekstissa? Vai osaavatko he säännönmukaisesti ja yleisesti soveltaa kaavoja, joita ilmastonmuutoksessa käytetään? Heittävätkö he pelkästään prosenttilukuja jostain hiilidioksidista vai käyttääkö ne oikeasti kaavoja? Ja osaako ne kertoa, että mikä tämä kaava on ja mistä lähteestä he ovat tämän ilmastotieteen kaavan saaneet? Tekevätkö he niihin laskelmiin muutoksia niin, että ne luvut tanssivat?
Samoin voidaan nähdä, että kommentoiko esimerkkejä antava ketjun aloittaja esimerkiksi huonoksi jonkun poliittisen suuntauksen tai vääräoppisen ideologian, vai nostaako hän esiin ilmastotieteellisiä kaavoja, jotka sitten falsifioi lähdeviitteistetyllä vertaisarvioidulla tutkimuksella? Vai vetoaako hän tunteita herättävään viholliskuvaukseen? Käykö hän ihmistä vastaan tunteella vai ei? Galilei-syndroomainen muistaa aina vain vainon, mutta unohtaa substanssin, koska tunteet vievät ja ihmiset eivät kohtaloineen ja instituutioineen ole mitään muuta kuin jotain, mitkä sävyttävät moraalivääryyttä. Halutaan olla moraalisesti närkästyneitä. Minä olen vainottu kuin Galilei. Minä olen väärin kohdeltu. Ja tämä tunne värittää minun viestintäni. Ja tässä tunteiluprosessissa unohtuu miettiä sitä, että onko tiedeyhteisön yleinen mielipide kuitenkin usein peruste siihen, että asia on vähintään erityisen rationaalinen verrattuna vaikka johonkin vihaiseen setään, joka kokee itsensä joksikin ihmeelliseksi uusgalileiksi, jonka kritiikki vieläpä usein korostaa sitä, että hän mielellään haukkuu ihmisiä vaikkapa Greta Kultin seuraajiksi, mikä tietenkin on eri ehdottoman tieteellinen argumentti. Galileo Galilei oli paitsi toisin ajattelija, niin hänellä oli tieteellisesti vahvempi teoria. Toisin sanoen, jos sä haluat kumota ilmastonmuutosteorian, niin missä on se vahvempi teoria, joka on paremmin tutkittu, ja missä mä saan nähdä nämä vertaisarvioidut tulokset? Ei riitä se, että te teette minusta huonosti. Te ette minusta ole käsitelleet kaikkia muuttujia 100-prosenttisella varmuudella. Aine voidaan käsitellä. No missä sä oot käsitellyt ne? Leipää pöytään tai pois pöydän äärestä. Mutta tosiaan no, tässä bonukseksi voisin antaa pari vinkkiä. Jos mahdollisuudet vai vakuuttaa mut kiinnostaa, niin ne saattaa parantua. Jos et pärjää tieteessä ja logiikassa ja yrität silti päihittää edes retorisesti, niin no, sulla on vaihtoehtoja. Ja itse asiassa tämmöinen Greta Kultista syyttäminen ei ole mitenkään kauhean tehokasta. Arvokonservatiivin tulisi tässä tajuta taitojensa riittämättömyys, lopettaa ja tehdä jotain muuta. Mutta jos haluaa kaikesta huonoudestaan huolimattaan jatkaa, niin suosittelen paria retorista temppua, jotka tuovat vaikutusvaltaa. Poliittista vaikutusvaltaa, ideologista vaikutusvaltaa ja muunlaista vaikutusvaltaa. Itse en näitä tykkää enkä sovella, mutta tiedän silti, että ne toimivat, jätän ne käyttämättä tahallani. Jätän ne myös käyttämättä siksi, että olen kunniallinen ihminen. Mutta tietääkseni intellektualismin estetiikkaan kietoutunut snobistipolitikoja ei ole käytännössä koskaan sellainen, joten ymmärrän, että he haluavat nämä kaksi minun temppuani ottaa opikseen. Ensimmäinen on se, että älä oikeasti aloita keskustelua leimaamalla niitä ihmisiä, joiden päät aiot kääntää. Jos sä kutsut heitä idiooteiksi, fundamentalisteiksi tai uskonnollisiksi, niin se voi pitää paikkansa, mutta joka tapauksessa nämä ihmiset ei tule sun puolelle ja yleisesti ottaen se saa sinut näyttämään ihmiseltä, jolla ei ole oikea kiinnostusta keskustella, vaan joka haluaa tulla valaisemaan muita omalla pohjattomalla viisaudella. Monesti ihmiset eivät pidä tämänlaisesta. Ja itse näkisin, että tämmöinen egoismi kannattaa ansaita taidoilla, ja jos sitä kompetenssia selvästi ei ole, sä olet tässä tilanteessa, joten sitä ei ole, niin sun tavallaan on tavallaan ymmärrettävää, että ihmiset ymmärtää, että sä oot vaan joku vihanen setä, jolla on kovasti tunteita, jotka eivät välitä ilmastotieteestä, eli tosiasioista. Toinen asia, sun ei kannata heittää mitään turhanpäiväistä vastapuolen argumentit, nyt on vaan vihreitten vassareitten insert joku muu ulkoryhmä höppää. Ei ole kauhean avuliasta rakentaa keskustelua, joka on tolleen kärjistävää ja asenteellista, koska no ihmiset tulkitsevat tämän varoitusmerkkinä, että sä olet vaan vihanen setä, jolle kukaan ei ole vaivautunut opettamaan netikettiä, ja sä et tavallaan ole valmis tai halukas oppimaan sun omista virheistäsi yhtään mitään, jolloin he ei tavallaan keskustele sun kanssa, eivätkä he siksi muuta mieltä. Okei, jos sä haluat pitää sellaista asenteellista blogia, jota kukaan ei seuraa, vaan sen takia, että sä haluat tavallaan jäsentää sun omia ajatuksia, niin siitä vaan, niin mäkin teen. Mutta niin kun tavallaan ymmärrä sitten, että sua ei kannateta ja sun näkemyksistä ei tykätä, ja se kuuluu asiaan.